Jälleen Laakson sairaalassa osa 7. Ja siitä osasta 6, siinä tuli muutama virhe. Ensinnäkin 6. jatko-osa. Konginkankaan onnettomuus tapahtui 2000-luvun alussa. Siitähän oli jo puhetta. Samoin tämä Estonia, se oli, eikö Tallinnkin, Estonia oli 1994 kuulemma. Ja otin tässä setän yhteyttä, kun lähden siellä päin käymään sitten kuukauden päästä loppukuusta, kuitenkin elokuuta. Niin, ja se oli se asia sitä Konginkankaan pussiturmasta, että se tyttö oli kuulemma säilynyt vessassa, että silloin ei varmaan hirveästi käytetty näitä turvavöitä, mutta näin oli puhe, että se olisi sitä kautta kuitenkin tyttö säilynyt, joka kertoi sitten edellä mainitussa osassa kerrotut jutut. Ja tää jäi nämä yksipuolistuminen vieläkin. Ajattelin vain yhden asian korjata kerrallaan, että ei ihmiset kyllästy siihen, mutta tuossa kävellessä tänne sairaalan luo niin tuli mieleen, miten vaikea se on tulla ja ongelmallista, mutta ei niinkään ahdistavaa eikä haasteellista eikä katastrofaalista ennen kuin tulee syksy murheellisille ihmisille, joka on onnellinen silloin, kun muuallakin on huonosti, mutta haasteensa kullakin. Ja kiitollisia on sitten sen puolesta, että ne ovat ostaneet vastuulleen tämän Maria Ylipään vanhemmat nimensä. Kun ne oli muusikkoja ja laulajatar oli Maria Ylipään äiti, muistan hyvin lauloi ja varmasti fiksu ihminen, miksei isäkin. Aikaisemmin esiintyi TV7. Niin, vuokrasivat ihan ilmaiseksi, antavat nimensä, kun suomalainen ei uskalla sanoa yleensä, kun se on myös semmoista, onko se liian leväperäistä sitten heidän mielestään se toisaalta. Mutta Ylipäänsä on ihan hyvä. Ylipäänsä nyt jatkamme sitten sitä, kun oli puhetta, että tänään voisi puhua niistä, mitä on tapahtunut suojelusta ja varjelusta elämässä. Meillähän on se, niin kuin hebrealaiskirja 1 loppu sanookin. Suojelusenkeleitä on siunattu, annettu johdatukseksi joillekin ihmisille, jotka sitä tarvitsevat ja saavat autuuden periä. No se oli 1980, tulimme Kuopiosta tämän nuorimman sedän kuplavolkkarilla, oli punainen vielä rekisteri ZDS7. Silloin päästiin niin vähällä, numeroitakaan luku 1. Mutta 7 on hyvä luku, kuninkaallinen jumalallinen numero. Zenit, David ja 7 ja 7. Ja sitten kun olimme kello 1 yöllä elokuuta, olimme Lusin suoralla, niin kuului kauhea pampamaus. Minä makasin takaikkunoilla. Silloinkaan ei annettu ajaa autoa, kun pikkuveli kyllä pääsi ajamaan. No ei siinä mitään. Kyllä tässä on nyt kerennyt autoakin saada ajaa. Kaikenlaista ja kokoista. No niin, sekin jää nähtäväksi. Vieläkö saa ajaa vai mitä ne EU-laki siitä nykyään määrää, kun on tiukentunut. Tässä on nyt 4 vuotta odotettu. Ja
sitä asiaa eteenpäin, vaan viedään edelleen, että en anna periksi vieläkään. Joo. No, se pamaus kuului ja ne sanovat yhteen ääneen, veli kun ajoi ja setä istui vieressä, että se oli hirvi. Ja kaikki ne murust jäi vielä pitkäksi aikaa sinne, kun minä sain sitten ajaa siellä sain sen auton sitten veljen jälkeen käyttöön vuonna 1981 seuraavana vuonna. Niin silloinkin oli vielä lasinsiruja lattiat täynnä, että kukaan kerkkiä kun on nuori niin siivoamaan niin perusteellisesti, mutta kuin isoimpia. No sitten muistaakseni peruutti pikkuveli ja siellä oli taas varmina, ne lopetti sen hirven, mutta se oli semmonen naarashirvi just sen kokoinen, että se osui se pää kamanaan siihen tuulilasin reunaan. Sen takia se hajosi se lasiikkuna, siis tuulilasi, mutta se on vaan ihmeellistä, jos olisi tullut minuutin, siis sekunnin murto-osaa aikaisemmin siinä vauhdissa, 110 kilometriä tunnissa, niin 1 kello yöllä, niin tuntui sekin vähän kummalta, että oli niin kiire veljellä, mutta he olisivat molemmat kuolleet, jos se pää olisi silloin ilman muuta, kun se oli just sillä korkeudella, niin tullut heidän syliin päähänsä. No, todennäköisesti molemmat olisivat kuolleet. Eli tähän nyt oli jälkeenpäin sitä miettiä, että oliko se sattumaa. Minä vähän epäilen, niin kuin olen joskus sanonut aikaisemminkin, mutta täytyisi vaihtaa näitä sanontoja, että minä vaan ihmettelen ilman ihmettä. Ihmeellistä se kuitenkin on. Ja uskon, minä en pelkästään toivo, niin kuin sanoinko mä senkin, että Mika Toivo Kärjen isän, eipäs kun Toivo Kärjen sisarukset olivat usko, toivo ja rauha, mutta sitten oli nuorin Ilo, jonka hän halusi muuttaa sitten joksikin Ilmariksi, että ei ole meidän Ilonamme. Mutta kuitenkin maallikko saarnaaja, kun hänen isänsä oli, niin lapset olivat usko, toivo ja rauha. Harva niin ymmärtää ja uskaltaa lapsilleen antaa. No se toinen juttu oli sitten vielä tämän lisäksi. Sen jälkeen repas vuosi eteenpäin, kun minä olin sitten ei ollut asuntoa Helsingissä ja ajattelin, että lapsen äiti, kun halusi kuitenkin, että muutetaan yhteen ja naimisiinkin siellä mentiin sitten, niin oli yksi kerta, kun olin siellä metsässä taas moottorisahan kanssa ja kaatelin niitä tukkipuita. Ne oli enemmän kuin näin leveät. Tai no tämän verran siis, mitä tuossa liioittelisi niin kuin kalamies tekee ja tukkimies, että vajaa puolimetrisiä halkaisijaltaan, 3-40 senttisiä. Niin sehän se tukkimitta onkin aina tietysti 21 senttiä ja siitä ylöspäin. No niin, minä olin ihan läpimärkä ja minä sitten ajattelin, että vielä yhden tuosta kaadan. Ja sitten kun oli vielä tuuli kaiken lisäksi, sitten ottaa se huomioon, eikä hätäpäissään kaataa. Minä tein ainakin 3 virhettä siinä, jotka minä en nyt tunnusta, mutta ettehän kerro minun opettajalleni näitä töppäyksiä. Toivottavasti. No, sitä ei voi tietää vielä, kun hän on vielä elämän. Ei kyllähän elämänkirjassa voi olla, mutta tässä maankorvessa. No niin, se ei siis kaatunut, kun oli vasta tuuli. Minä yritin vänkärillä ja kaikkeni ja ajattelin, kun tulisi nyt sitten loppuisi tuo tuuli, niin kyllä se menisi, kun siinä oli ihan hyvä paikka. Ei sitä mihin tahansa tietysti puuta, sitä täytyy aina katsoa mihin sen kaataa, mutta nämä 3 virhettä tein
että kun ei jaksanut, niin lähdin kävelemään pois, kun se ei tainnut olla muutama tele, kun tänne ei tule viikonloppuna ketään, ollaan sen verran Räme, Neva, Letto tai Suo, joku suo se oli niistä. Ja kävelin sitä runkon vierestä, mitä ei saisi tietenkään tehdä, kun se on pystyssä vielä puu. Ja se oli yksi vielä se kaikkein pahin, että mä jätin sen siihen vielä pystyyn. Se ei ollut kaatunut, vaikka se kaatui omia aikoja muuten. No sit kuului vaan kauhea humina ja kypärä lensi muutaman 10 metrin päähän eteenpäin. Sen oksa osui siihen. Että varmaan se kypäräkin taisi vähän elämää pelastaa tai henkeä, ettei se mennyt heti. Ja sitten minä jäin sinne rungon alle, sinne suokuoppaan. Siitä tuleekin nämä 50-luvun suohauta. Oliko se Kyllikkikoski? Rauha hänen sielulleen, mutta ei sitä nyt enää tarvitse sanoa, koska hän on jo päässyt uskoisin parempaan paikkaan. Oli kiltti tyttö hänkin kyllä. No mä jäin sinne sitten varmaan ainakin 50 minuuttia, ylitin rämpiä sieltä pois vähitellen pääsin. Ja senkin taas myöhemmin noista ymmärsin, että ei sekään ollut sattumaa. Se oli johdatusta ja sallimusta, että pääsin pois ja en kuollut sillä tavalla. No, antaa sen soida. Mä voin sammuttaa sen samalla, mutta jatkanpa vaan, että nämä kaksi asiaa olivat. Nämä kaksi asiaa olivat ja siellä soittoi jo kaveri hädissään taas, että tulenko minä kaupan kautta. Taidan tulla ja täytyy. Emme mene siihen asiaan, vaan niin, voisinkohan minä nyt, onko siellä jo 5-6 minuuttia? 12 minuuttia. Ahaa, no niin ajattelin, että jos ensi kerralla, jos taas ylihuomenna en tuu, kun menen sinne Hermanniin, kun silloin on Raamattupiiri ja 2 euron ruoka, niin näemme sitten ylihuomenna. Mutta tämän kerran alustuksena, että mä en ole kuin kerran elämässäni kuullut sen laulun. Herra on minun paimeneni, ei minulta mitään puutu. Ja se on psalmi 23, niin se on tosi kaunis sävel ja kun sen oppii ulkoon, niin senhän osaa sitten melkein aina. Niin lauletaan se ja mietitään sitten lisää mitä ensi kerralla. Se oli varmaan aina joku uusi lausahdus. Tällä kertaa oli siis se tosiasiassa, ei kun se oli ylipäänsä se ylipää, mutta puhutaan sitten tosiasiassa sillä mielellä tai niin siitä sitten. Eli ylihuomiseen rakkaat ihmiset ja katsojat ja kanssaeläjät. Ai siinä tuli jo kuinka monta minuuttia.